kuinka paljon on motti? Ja tässä haetaan siis tilavuutta. Kuinka paljon on 1 motti? Ai, euros. Ei, vaan tilavuusyksikkönä. On aika kääntää tauluja. Alina, voit kääntää taulusi nyt. 25 neliömetriä. Välillä ihan tuntuu, että Viki on enemmän kartalla kuin minä, että olen mä tämän motin kuullut aikaisemmin ja joskus ehkä netissä sen nähnyt, niin ei siitä hirveästi ollut apua. Viki, sun vuoro kääntää taulu nyt. 35. 35 mitä? Mikä tää on? 4 metriä. 4 metriä on sullakin toi. Mikä ne on? Tuo on joku potenssi. Ei oo. 35. No, kerrottakoonko teille oikea vastaus, Kyllä. joka on siis, motti on tilavuusyksikkö, metri kertaa metri kertaa metri, eli se on 1 kuutio.